Vaan pystyy jotain polvia tai jotain laittaa, niin ne on aina semmoista ekstraa. Tää vääntää jo hakee vaan sitä kaatoa, että juu. Sillakin on enemmän tilaa. Tää on vitun kohdalla. Kykyy tehdä. Käänny vähän ympäri. Tässä jokainen laskee molempia hetkellä. Ja näin paljon mieltä tekee. Mulla ei ole kaivu. Ja sitten. Pistä sitä silmukosta. Jake,
Expecting they're counting knees to thighs and such, dude. I mean, the ones that he was getting in here, there's nothing. Mutta sulla oli kyllä niinku dominoivampaa toi, että mitä sä oot, kun sä oot, pidit sitä tuolla ja näin, niin siitä voi tulla pojat hyvin. Ja klintsissä Kari oli, siis Kari oli aktiivisesti. Joo, joo. Et siinä toki siinä alussa vähän toi sai sulta jotain hakattua. Ja jotain pientä jalkaa. Ei, kutitteli siellä. Niin, vähän tunnustin. Härnäs vaan. Tämmöisiin asioihin on se, että jotain on merkittävä. Ja onko oikeassa, että me ollaan molemmat, no me ei voi tietää, me ei voida vaan spekuloida tällä välin, kun kulmarit lasten pisteitä, mutta mä voisin arvioida, että tämä oli aika tiukka matsi. Tässä on se. Ja tiukka matsi, mä voisin tarkoittaa sitä, että jos suomalaiset saa kahteen pisteen eron jälkeen, niin silloinhan voidaan joutua vielä kulmarit lasten pisteitä. Tämä on ihan mahdollista kyllä, ja nyt jännitys selvitetään, miten tässä käy. Minä pääsin ottelun päätöön melkein. Thank you.
surely I win that one. Tämä on meidän Thank you.